yleisö oli niin kiinnostunut toivissa ja he sitten pyyn heidät taputetaankin uudelleen kehään. Tulee huomattavastikin pitemmällä tähtäimellä, että näin lyhyesti, niin se on aika, saattaa löytyä semmoinen ryhmä, joka hyvin nopeasti sen saavuttaa. Ja tässä mielessä päädyttiin, että tämä menee vasta neljästä poikki. Ja Henkka, tulisitko ottaa, mä antaisin tämän palkinnon yhdistyksen. Ole hyvä. Sitten on vielä sitten jossain sopivassa tilaisuudessa tämä luovutetaan. Ja haetaan Tsekkoslovakiasta lisää. Nyt niitä ei löytynyt, kumma kyllä, kun on muutamassa paikasta kyselin. Näissä merkeissä toivotan kaikille hyvää iltaa ja hyvää harrastusta tämän koiraharrastuksen piirissä. Sun pitäis mennä sen taakse. Siihen. Pesekki. Huuda Heikki Jankka. Eteen vähän kattoon. Tossa. Hei Jankka. Jankkaa tuolla. Tossa. Ai tossa. Kato pesekkiä. Jankka. Kato tänne. Jankka. Täällä näin. Hei. Istu nyt kunnolla, hei. Pesek. Otas sen tänne sinne? Ei, kun se ei ole yhtään kenenkään koiran siellä. Hei, eläkää vielä hävittys. Ai ei. Jankka, tänne, kato. Jankka, tänne, kato. Ona! Miten sit joku editoisi oikein? Okei, kunnolla. Kato, onhan täällä niinku aika monta VHS-filmaa ja ollut. Joo. Jokainen vaan semmoinen... sanoo, että tää on eka kerta. Tää on vaan jo VHS. Pitää se semmonen kooste oikein. Sit varsin semmonen kesäpäiväkooste niinku. Niin joo. Joo. Ympäri mustaksi leikattu. Mulla on Turusen jutut. Mustaksi leikattu sinisellä. Ei, ei, ei. Ai,
Yksi 20. Elä. Elähän me. Nyt meni tassu pahasti. Pesekki, nosta tassu. Kyllähän vähän reporikka on. Hän on piti. Mikäs siinä? Se varmaan lähtee maksamaan. No mene tuona. Miten hän voi tämän aiheesta? Thank you.
Kenen? Papsi. Ei tarvitse. Ei papsi. Tämä on tämä. Joo. Eikä se juoksi.